Moikka moi. Meitä meni studiovaihtoon, mutta jutut jatkuvat entistä ehompina. Tervetuloa, tämä on talouden jäljillä. Moikka Antti, täällä Moikka. taas. Mukava olla täällä erilaisessa studiossa. saa ensimmäistä kertaa olen, tätähän käytetään yleensä podikoppina meillä Indresillä. Just näin, päästiin tämmöiseen mukavan pieneen tilaan puhumaan suurista asioista. Kieltämättä. Joo, eli tänään puhutaan MMTstä, eli modernista rahateoriasta, joka haastaa aika lailla tällä hetkellä tätä valtavirta taloustiedettä. Mitä, mitä sulle tulee ensimmäisenä mieleen, kun ajatellaan MMTtä? No oikeastaan se, kuinka vahvasti se on viime vuosina tullut esille, etenkin tänä korona, aikana. Itsekin en muista, koska ensimmäistä kertaa kuulin MMTstä, mutta teoriahan on lähtenyt joku parisenkymmentä vuotta sitten niin kuin vahvemmin liikkeelle ja kehittämästä. Ja toisaalta sehän kehittyy koko ajan, että muistaakseni australialainen MMT-tutkija pitää blogia ja joka päivä hän kirjoittaa sinne luokkaa tuhansia sanoja, mikä kuvastaa sitä, että tämä teoria muuttuu koko ajan ajassa yhä vahvemmin. Joo, totta. Ja mun mielestä tosi mielenkiintoista on se, että tämä siis, MMT on mun omaa talousajattelua niin kuin muuttanut tosi paljon tai haastanut sitä, Et silloin kun itse opi, opiskeli ennen finanssikriisiä ö, taloustiedettä, niin silloinhan niin kuin tosi paljon julkisen talouden kursseilla tankattiin Maastrichtin velkakriteereitä ja miten julkinen sektori ei voi velkaantua liikaa, sitten tuli finanssikriisi, sitten tuli Euroopan velkakriisi, tuli tämä talouskuri, troikka, keiskreikka. ja sen jälkeen tapahtui selkeä muutos siinä ajattelussa ja siinä taloustieteellisessä keskustelussa. Sitten ei oikeastaan niin kuin mietitty enää samalla tavalla sitä velkaa. Tajuttiin, että se talouskuri ei ole niin hyvä juttu, ja nyt tämä koronakriisi mullisti tämän ajattelun ihan totaalisesti, veti sen niin kuin ihan sinne toiseen päähän, eli velka oli tavallaan se usmusta. Niin tuo on hyvä esimerkki siitä, että viimeisen kymmenen vuotta käytännössä on paasettu siitä talouskurista erityisesti. Euroopassa, mutta sitten toisaalta myös Yhdysvalloissa on kiistelty näistä alijäämistä. Toisaalta republikaanit haluavat pienentää menoja, vähentää menoja, ja toisaalta demokraatit he haluavat korottaa veroja, jotta alijäämät saataisiin pienemmäksi. Et kaikki ajattelu lähtee siitä, että velkaantuminen ikään kuin on ollut pahasta. Samaan aikaan toki täytyy muistaa, että kyllähän keskuspankit ovat meille mahdollistaneet tätä velkaantumista viimeisten vuosien aikana, mikä toisaalta liittyy taas MMT. Niinpä, tota, pitäisikö meidän lähteä ihan perusteista, eli mitä MMT on? Eli luetellaan ne ihan keskeiset seikat tämän teorian taustalla. Mä voisin aloittaa siitä, että MMT on mahdollistavan taloudessa, jossa on oma keskuspankki oikeus painaa rahaa ja velkaantua siinä omassa valuutassa. Tämä on oikeastaan se lähtökohta, eikö niin? Kyllä, juuri näin. Eli kun valtio voi velkaantua omassa valuutassa ja keskuspankki ikään kuin valjastetaan siihen valtion velkaantumiseen täysin, niin silloin valtiolla ikään kuin ei ole sitä perinteistä budjettirajoitetta, mitä yleensä ajatellaan, että velat täytyy joskus maksaa takaisin. Mutta tässä vastaavasti ei ajatella niin, että velat täytyisi maksaa joku päivä takaisin. Ja tässä vielä on selkeämmin ero siihen, mitä ajatellaan kotitalouksista ja yrityksistä, että velka täytyy maksaa aika nopeastikin takaisin, mikä valtiossa tietysti eroaa jonkin verran. Juuri Joo, totta. Eli valtiot ja kotitaloudet erotetaan selkeästi toisistaan. Ja tämän eron tekee nimenomaan se, että valtiolla on oikeus painaa rahaa, kotitalouksilla ja yrityksillä ei. Joten kotitalouksilla ja yrityksillä on se velkaantumisrajoite edelleen olemassa. Eli MMT ei tosiaan todellakaan niin heihin pure. Ja äh, tosiaan tämä on yksi tärkeä. Ja sitten mikä se valtioiden, se velkaantumisen rajoite oikeastaan on, niin se tulee sieltä reaalitaloudesta. Se ei ole budjettitasapaino, vaan se on inflaatio. Kyllä, nimenomaan jos valtion se inflaatio lähtee kiihtymään, niin silloin pitäisi ikään kuin poliitikkojen painaa sitä jarrusta ja lopettaa se velkaantuminen valtion tasolla, se taas on sitten myöhemmin käsitellään tätä, pystytäänkö se tekemään. Mutta tässäkin maailmassa inflaatio on edelleen keskeisessä roolissa. Niin kuin tällä hetkellä puhutaan, että voidaanko rahapolitiikkaa edelleen harjoittaa näin löysästi, kun inflaatio alkaa kiihtymään. Joo, totta. Mutta tosiaan niin kuin se ero tai korostus täytyy vielä tehdä, kun puhutaan tästä MMTstä. Eli siellä ei todellakaan ole mitään itsenäistä keskuspankkia, mm. vaan keskuspankki nimenomaan on valjastettu valtion rahoittamiseen, ja valtio ei siis kerää veroja niin kuin siinä julkisen tasapainon ylläpitämistarkoituksessa, vaan sitten, jos se haluaa lähinnä ohjata. Mutta puhutaan tästäkin myöhemmin, mä en mene nyt asioiden edelle. Tota, no, mitä sä oot mieltä? Onko MMT nykyajan rikkauksia tekevä rahasampo. Niin sampo. täytyy varmaan lähteä siitä liikkeelle, että kun MMT tarkastellaan, on he, jotka ymmärtävät MMT, niin he ovat lähinnä näitä MMT-tutkijoita ja sitten on nämä kriitikot. Eli on kaksi vastapuolta ja sitten keskellä ei ikään kuin ole ketään, joka ymmärtäisi molempia puolia. Mä ehkä kuulun tähän keskiosaan sillä erotuksella, että en ole mikään kuitenkaan huippuasiantuntija MMT-suhteen, että osaisin niin kritisoida kaikilta puolin sitä, että mikä tässä on virheellistä. Mutta se, mitä esimerkiksi koulussa on opetettu, niin ei tällaista opetettu, niin kuin tuossa alussa sanoit. Ei ole. Ei ole. Ja kyllä niin kuin, kun mä tästä, olisiko se ollut kolmisen vuotta sitten, kun mä eka kertaa niin tein tai tutustuin tähän teoriaan syvemmin, niin kyllä mä tosi paljon mietin sitä, että ei vitsi, että voiko tämä, niin kuin, voiko tämä toimii? Et, et kun se käänsi niin selkeästi kaikki asiat toisinpäin. Mä olin kirjoittanut esimerkiksi mun gradun keskuspankkien itsenäisyydestä ja miten tärkeet se on. Ja sitten tässä, niin kuin, että ei ole mitään turhaa, ei keskuspankkien tarvitse olla itsenäisiä. Mutta sitten kyllä mulla tuli myös sellainen fiilis, että tietyin ehdoin, hyvin tarkoin ehdoin, tämä voi toimia. Mutta pitäisikö meidän nyt puhua siitä, että mitä, Mitkä ne lainalaisuudet loppuimeksi on, ja kun me verrataan ihan niinku reaalimaailmaa, hmm. että onko sitä sampoa olemassa? Niin kyllähän tuossa aluksessakin tuli esimerkiksi se, että ää, valtiolla täytyy olla se oma valuutta, keskuspankki. Se velkaantumisen täytyy tapahtua sillä omalla valuutalla. Toisin kuin esimerkiksi monet maat ää, kehittyvissä talouksissa velkaantuvat dollarin kautta, koska he eivät toisaalta saa sitä rahoitusta markkinoilta omalla valuutalla. Just näin. Ja siis nähän, nämä ehdot on loppuviimeksi, vaikka niitä on vähän, niin ne on todella tiukat. Hmm. Että kyllähän niin kuin hyvin harviin, harvoihin käynä valtiot, mitkä niin kuin nämä ihan puhtaasti täyttää. Ja sit mun mielestä todella suuri kysymys tässä on se, että tässähän niin kuin se valta viedään, siirretään poliitikoille. et esimerkiksi se valta sieltä keskuspankilta menee niille poliittisille päättäjille. Ja voidaan ihan miettiä sitten, että miten paljon me luotetaan siihen, että poliitikot tekevät oikeita päätöksiä. Mun täytyy mainita tähän, siis mä oon nyt katsonut Ylen ihan loistavaa Politiikka suomi ja katsoin just sen lamajakson. Ja siinähän niin kuin tehtiin poliittisesti aika useitakin virheitä ja mikä niin kuin osaltaan pahensi sitä taloustilannetta silloin 90-luvulla. Ja mä mietin, että voisiko, olisiko MMT voinut toimia silloin Suomessa? Koska meillä oli oma valuutta, ö, oma keskuspankki, oikeus painaa rahaa, mutta e, tulin siihen johtopäätökseen, että ei. Että kuitenkin ö, Suomi on oli, Suomi oli niin pieni avotalous, että ei se olisi voinut pärjätä. Ja sitten se luottopoliitikko, kun ajattelee, että miten vihaisia ihmiset oli silloin siihen aikaa, mm. niin miten se luottamus oltaisiin voitu palauttaa? Eli siis sinähän täytyy olla valtava luottopoliitikkoihin. MMT-maailmassa. Niin MMT-tutkijat sanovat niin, että nimenomaan poliitikko, että sen takia poliitikot eivät ala velkaannuttaa valtiota niin paljon, koska seuraavassa vaaleissa heidät voidaan aina vaihtaa ja virheet kostautuvat sitten, mutta en minä oikein tiedä, että toteutuuko tämä kuitenkaan loppupelissä. Että pitääkö meidän mennä sen kautta, että meille tulee hirveä inflaatio tai muu vastaavat ongelmat, jos annetaan poliitikoille kaikki avaimet käteen. Toimiiko tämä niin? Aika vaikea nähdä reaalimaailmassa. Niinpä. Ja sitten se taloussykli täytyy erottaa siitä poliittisesta syklistä. Et kun poliitikoillahan on, niinku, siitähän on ihan tutkittu tietoa, että vaalivuonna yleensä talouspäiviä pärjää paremmin. Ja on kaikki vaalilupaukset ja siinä vaalien läheisyydessä. Ja sitten tulee niinku sellainen suvantovaihe, niin sehän niinku, ei ihan mmt tällaista voisi tehdä. Että sitten niinku, tulee tosi suuri ristiriita sen niinku poliittisen syklin ja taloussyklin välillä. Kyllä, kyllä. Yksi asia, mikä tähän liittyy, niin MMT-teoreetikot sanovat, että tai verotus on käännetty ihan toisinpäin tässä MMT-maailmassa. Eli verotuksella ei käytännössä tehdä sinällään niin kuin mitään. valtion ei tarvitse kerätä veroja sen vuoksi, että se voi kuluttaa, käyttää niitä menoihinsa. Vaan verotusta käytetään ainoastaan sen takia, että ikään kuin tämä estetään, tämä inflaation kiihtyminen, ettei synnytä liikaa sitä ylikysyntää. Verotus on ainoastaan tämmöinen, miten se nyt sanoisi? Kulutuksen hillitsemiseen käytetty väline. Toki se nykyäänkin on, on sitten tietysti, kun mennään todella kovaan taloustilanteeseen, niin verotustahan on hyvä nostaa, jos käydään vastasyklistä talouspolitiikkaa. Mutta tämä verotus on mielestäni se isoin ero niin kuin perinteisessä taloustieteellisessä ajattelussa ja sitten, tai sanotaan, valtavirta-taloustieteellisessä ajattelussa ja sitten verrattuna mnt ajattelussa Joo, totta. Eli kun verotuksella nyt pyritään niin kuin Tekemään, tai tuomaan, lisäämään sitä julkista tasapainoa, niin tuossahan niinku silloin just tämä ohjaava ja sitten niin kuin niitä inflaatio, inflaatiopaineita hillitsevä vaikutus. Eli Kyllä. sekin on niinku täysin käännetty tavallaan päälaelleen. Kyllä, ja sitten jos ajatellaan verotukseen vielä se, että niin yleensä veron alennuksia, niitä rakastetaan. Jokainen poliitikko haluaa tehdä veron alennuksia, mutta harva poliitikko haluaa tehdä veron korotuksia, vaikka Suomessa sanotaan, että me rakastamme veroja maksaa niitä. Niin kuitenkin siinä tilanteessa, on mt maailmaan siirryttäisiin, niitä veronalennuksia kenties tultaisiin näkemään. Mutta mitä sitten, kun tulisikin se vaihe, että meidän pitäisi alkaa korottaa verotus? Se olisi aivan varmasti yhtä vaikeaa kuin tässä nykyisessä ympäristössä totta. Ja sitten taas se lisäisi siihen talouden ylikuumenemiseen. Kyllä. Että, kyllä ja siis yleisesti niin tämä MMT-maailmassa, niin siinähän pitäisi olla todella ensinnäkin se valta, mitä talouspolitiikka saa, niin sehän tuo mukanaan sen valtavan vastuun. Ja sitten pitäisi osata tavalla tosi hyvin ennakoida talouden käyttäytymistä, tehdä hyviä talousennusteita. <laughs> Ollaan huomattu tässä tänä vuonnakin, että miten niitä on saatu vähän heittää romukoppaa ja varsinkin kun tuli tuommoinen koronapandemian kaltainen tilanne, niin kyllä se vastuu on aivan valtava, kun se on keskitetty talouspolitiikkaan ja poliitikoille. Niin. En tiedä, kuinka tarkasti MMT-tutkijat ovat sen määritelleet, että kuka lopulta päättää, kun puhutaan poliitikoista, mutta olisiko siellä jokin tällainen komitea, joka loppuviimeksi päättää siitä, että paljonko nyt lisätään menoja, vai sitten olisiko se ylipäänsä parlamentin päätettävissä – Tämä asia. Et onko tämä teoria niin pitkälle mennyt, että saadaan selkeästi se, että ketkä päättävät? Lopulta kaikki asiat kilpistyy siihen, että päätöksenteko on keskitettyä. Ja miten nykyään ajatellaan, niin se ei todellakaan järjestelmällä toimi, niin kuin myös historiassa on nähty. Niinpä. Joo. Sitten voidaankin siirtyä näihin suurimpiin ongelmiin Joo. varmasti. Eli tosiaan yksi ongelma on tämä suunnitelmatalous tavallaan, minkä tämä MMT luo. Eli historia näyttää, että ei se nyt ollut niin valtavan hyvä idea ainakaan. Kyllä. Sitten tota, toisena on tosiaan se, että me ei olla vielä tämmöistä kovin puhdasoppista MMT-ajattelua nähty nykymaailmassa. Eli että joku valtio olisi selkeästi tunnistanut nämä niin MMT, täyttänyt mmt ehdot ja ottanut ne sellaiseksi niin kuin ohjenuorakseen politiikassa. Että vaikka meillä on talouksia, jotka on aika lähellä MMTtä, että Japani nyt varmaan yhtenä esimerkkinä, niin, niin me ei olla niin kuin sitä, tavallaan sitä konseptia päästy testaamaan, me ei olla, äh, semmoista tunnistettua MMTtä saatu, joten me ei tiedetä, että mitkä ne vaikutukset olisi esimerkiksi valuutan arvoon, luottamukseen yleisesti siitä taloudenpidosta. Niin, kyllä. Ikään kuin ehkä voidaan ajatella, että jos, jos MMT joskus mennään, niin se tapahtuu kolmiportaisesti. Aluksi tulee se, että keskuspankit ovat laskeneet ko, ko, korot niin alas, että niitä ei voida enää laskea. Sen jälkeen tapahtuu määrällinen elvytys. Ja sitten on se isoin porras tämän kaiken tiellä, Eli määrälliselvityksen jälkeen, mitä sitten tapahtuu, millä askelmerkeillä mennään sinne MMT-maailmaan. Ehkä nyt tässä jokseenkin on otettu niitä askeleita, en osaa sanoa kuinka isoja, mutta joka tapauksessa tässä ympäristössä on havaittavissa niitä piirteitä, mitä mmt liittyy. Vaikka jos ajatellaan Euroopassa, Eurooppa tietysti euroalueelta ei pystyttäisi harjoittaa tätä MMT-politiikkaa, mikä ei mennä liittovaltioon, sitä ei nyt ainakaan Suomessa kukaan tällä hetkellä halua, niin Euroopassahan tämä ei ole sen takia tai sen takia ei ole juurikaan mahdollista MMT, mutta sitten jos ajatellaan vaikka Yhdysvaltoja, niin siellähän tämä olisi mahdollista ja osittainhan keskuspankki on rahoittanut tänä aikana jo Yhdysvaltojen velkaantumista hyvinkin voimakkaasti. Ja sitten mitä niin Euroopassa on tapahtunut, niin kyllähän vaikka jälkimarkkinoita EKP ostaa niitä valtion bondeja, niin joka tapauksessa aika nopeasti se siirtyy sieltä, kun valtio laskee liikkeelle verkkakirja, niin puhutaan lähinnä sekunneista ja minuuteista, että se on ostanut jo EKPn taseeseen Joo, toi on totta ja hyvä esimerkki, koska kyllähän se niin kuin, että, että, kun se keskuspankki on jo ottanut sitä markkina, kurja tavallaan vähentänyt sitä ja ottanut sitä, niitä, sitä velkakirjamarkkinaa haltuunsa, niin kyllähän se on niitä MMTn ensimmäisiä askeleita. Ja itse asiassa Euroopasta halusin vielä nostaa sen, että kun mä puhuin niistä Maastrichtin velkakriteereistä tässä alussa, niin ne on heitetty jo romukoppaan, että ei ole enää mitään semmoista sanallista ohjeistusta, että julkisen velan täytyy olla tämä ja tämä. No ei ole vielä määritelty uusiakaan kriteereitä, mutta kyllä niitä ainakin halutaan höllentää. Eli siinä puheessakin ollaan menty selkeästi pois siitä velkakurista. Kyllä. Mutta tota, äh, mitä sä oot mieltä sit siitä, että kun MMTn, MMThän sitten tarkoittaa hyvin, melko keskitettyä päätöksentekoa ja sitä vastuun siirtymistä poliitikoille, niin mitä tätä tekee niinku ihan yrityskulttuurille? Koska niinku tyypillisesti, mä ainakin tällä ihan intuitiivisesti ajattelisin, että kyllähän kilpailu on hyvästä, hmm. koska se edistää muun muassa luovaa tuhoa ja vähentää zombiyrityksiä. Niin, jos ajatellaan, mitä Amerikassa on tapahtunut, tietysti Euroopassakin on jonkinnäköisesti vastaavanlainen tilanne, niin Yhdysvalloissahan näitä zombiyrityksiä on Todella paljon tänä päivänä, noin 20 prosenttia, mitä viimeisiä tilastoja on katsonut. niin Kyllähän se talouden tehokkuutta vähentää, kilpailu vähenee, luova tuho vähenee, mitä se tekee tuottavuudelle. Aika huonolta näyttää näiden perinteisellä talousajattelulla nämä Joo. asiat. Joo, kyllä niin jotenkin luo vähän semmoista näivettyvän talouden kuvaa, ellei nyt sitten tule jotain upeita innovaatioita täältä mmt niin MMTn mmt ansiosta, mutta kyllä mä, niinku, kyllä mä pidän sitä kilpailua, semmoista ihan niinku kunnon kilpailua yritysmaailmassa, niin yhtenä edellytyksenä sille, että niitä, myös niitä innovaatioita tehdään, koska se kyllä. kannustaa siihen. Ja samaan aikaan kuitenkin. Niin M&Tkin kuitenkin hyväksyy sen, että valtiolla täytyy olla sitä kilpailukykyä, koska jos sitä ei ole, niin sinuhan valuuttaa lähinnä vaan virtaa maan ulkopuolelle, joka aiheuttaa sitten ennen pitkään valuuttakurssin heikentymisen ja sitten inflaatio, joka tulee sitten ulkomailta, koska lähinnä ostovoimasi heikkenee ja ostat ulkomaisia tuotteita ja kotimaisesti tuotanto ei pelaa. Niinpä. Eli taas on, niin ollaan tämmöisessä pienessä noidan kehässä. Niin, palataan alkuasetelmaan mm. ikään kuin. Se on täysin totta. Vielä tuohon täytyy palata tuohon poliitikkoihin, niin kun ajatellaan tätä raha ikään kuin painamista, niin muistan jonkinlaisen anekdootin. Joskus aikoina eduskunnassa tämä on ilmeisesti joku edustaja sanonut, niin on tullut esille tämmöinen ajatus, että miksei sitä rahaa sitten paineta, kun meillä on se rahakone. No, se on hyvä kysymys. <laughs> niin, tämä, tämä on se ajatus, mikä niin. kuvastaa ehkä poliitikkojen myös ajattelumaailmaa. Mm. Että se on helppo ajatella, että toteutumme vastuullista talouspolitiikkaa ja asian onnistuu teoreettisesti todella helposti. Mutta mikä se reaalitotuus sitten on, niin en usko, että se toimii ainakaan niin hyvin. Ennen kuin sitten, ehkä meidän täytyy kokea M&T-maailmassa se täydellinen romahdus ennen kuin sitten se alkaa toimia. Niinpa. En tiedä. Totta, totta. Mutta on tosi mielenkiintoinen tilanne, kun ei tosiaan niin kuin, ei ole päästy vielä äh, näkemään sitä MMTtä ja ei tiedetä, että miten esimerkiksi äh, markkina käyttäytyy, osakemarkkina ja yleisesti siis mitä tapahtuu, kun esimerkiksi velkakirjamarkkina häviää. Hmm. Josta voidaankin siirtyä varmaan siihen, että mitäs niin kuin nyt sijoittajan näkökulmasta, jos mietitään MMTtä, niin mitä sijoittajan pitäisi ajatella tällä hetkellä tällaisesta valtavirta taloustiedettä haastavasta teoriasta? Niin jos ajatellaan sitä velkakirjamarkkinaa, niin sehän on ikään kuin se turvapahti, ja mihinkä suuret institutionaaliset sijoittajat sijoittavat suurimman osan varoista. No, ainakin tähän päivään mennessä on. Mutta sitten jos valtiot, valtiot eivät enää laskisi liikkeelle velkakirjoja sijoittajille, niin sittenhän se rahamäärä alkaisi sieltä jonnekin allokoitua ja minne se allokoituisi todennäköisesti osakemarkkinoilla. Jolla sitten ne pienetkin vaihtoehdot, niin nekin puuttuisi. Eli olisi, olis aikamoista meininkiä varmaan osakemarkkinalla tiedossa. Niin ajatellaan vaikka kymmentä viimeistä vuotta, niin mitä on tapahtunut? Valtioiden velkakirjojen tuottotasot ovat laskeneet hyvinkin alhaiseksi. Toisaalta sinne on ollut myös järkevää sijoittaa siinä mielessä, että kun korot laskee, niin kyllähän bondi tuottaa silloin paremmin, niin kuin arvonnousua tapahtuu siinä mielessä. Mutta kuitenkin jatkuvasti instituonaaliset sijoittajat ovat olleet pakotettuja etsimään niitä uusia sijoituskohteita, jotka toisaalta ovat ehkä riskisempiä. Ja mistä näitä sijoituskohteita on löytynyt, ne on osakemarkkinat tai sitten niin sanottu ei-tavalliset sijoitukset esimerkiksi kiinteistöön tai näihin, päin, ää, näihin suuntiin on, on alettu sijoittamaan. Niin ää, arvostustasot osakemarkkinoilla, ne ovat nousseet. totta. mikä se osakemarkkinoiden arvostustaso silloin olisi, jos menisimme MT-maailmaan, niin se olisi varmasti täysin toisenlainen kuin tällä hetkellä. Joo, totta kyllä se osakemarkkina osakemarkkinan veisi aikamoiseen murrokseen. Kyllä. Ja, mutta kyllähän niin sijoittaja tietenkin niin houkuttelee tämmöinen iku, ajatus ikuisesta noususta MMT mukana, mutta kyllä tota, täytyy ottaa huomioon myös ne riskit. Ja mä mietin lähinnä sitä inflaationäkökulmaa tässä MMTssä. Et jos siihen vaikka as, asteittainkin tai portaittain siirryttäisiin siihen MMT, niin voisiko tämä tarkoittaa sitä, että jos tulisi jotain pientäkin murenemista siihen luottamukseen ö, talouspolitiik talous, talouspolitiikan tekijöitä kohtaan, niin silloinhan niin todennäköisesti inflaatio-odotukset lähtisi laukkaamaan. Siitä tulisi tällainen itseään toteuttava inflaatiokierre. Ja lopulta se teki sitä niin kuin MMTn koko ajatuksen mahdottomaksi, että ei enää pystyttäisikään niitä printtereitä pistää täydellä teholla päälle ja velkaantua ikuisesti. Eli niin kuin, mä pidän aika suurena riskinä sellaista niin kuin kehää, mikä tulee, että sen luottamuksen pitäisi olla niin korkealla, että me pystyttäisiin pitää se pakkakasassa. Hmm, kyllä. Tällä hetkelläkin Erityisesti keskuspankkien rahapolitiikkaan liittyy tämä kysymys, että miten käy, jos se inflaatio lähtee liikkeelle. Niin. Onnistuvatko he perääntymään riittävän aikaisin saamaan se inflaation kuriin? Nyt näyttää siltä, että ei välttämättä. Niinpä. Ja yksi hyvä esimerkki tästä keskuspankkien itsenäisyydestä on Turkki. No okei, okay, kehittyvä talous, mutta siellähän niin kuin keskuspankki lähti tässä syksyn aikana ihan suoraan siis otti joutus poliittiseen talutusnuoraan, lähti siis laskemaan ohjauskorkoa, vaikka inflaatio laukkasi 20 prosentissa. Niin sen seurauksethan oli valtavat. Liira-arvo on suunnilleen romahtanut tota, dollaria ja euroa vastaan. Ja se luottamus siihen niin kuin valuuttaan ja talouteen on laskenut ulkomaisten sijoittajien silmissä tosi paljon. Et siinä niin kuin näkyy nämä seuraukset, että mitä jos jotain tehdään ja sitä luottamusta aletaan murtamaan. Niin kyllähän tässäkin kostautuu huonosti harjoitettu talouspolitiikka, niin kuin nyky nykyisessä maailmassa on tapana, mutta kyllähän se MT-maailmassakin tulisi kostautumaan suurin piirtein tällä tavoin. Just näin, että ei, ei se ole sinänsä niin kuin suinkaan, suinkaan mikään tämmöinen paratiisi. Kyllä, kyllä. Tai paratiisi, jossa on paljon käärmeitä ainakin. kyllä. Uh. Vielä jotenkin täytyy palata siihen ajatukseen, että mitä reittiä oikein pitkin me voitaisiin mennä sinne MMT, niin miten sinä näet tämän tilanteen? No, kyllä mä niin näkisin, että se menisi äh, just niin kuin pikkuhiljaa. Että et tosiaan nythän siihen on jo menny, menty osittain näiden, ää, jos nyt otetaan USA esimerkiksi, koska se on niinku tämmöinen vahvin pot potentiaalisin maa niinku tähän MMT, koska siellä on oma valuutta, vahva valuutta, on kansainvälisesti myös... Niinku dollari on merkittävä maksuväline ja näin, että siellä on se niin kuin, tavallaan se ulkoinen luottamuskin aika suurella tolalla, niin kyllä se niin kuin, lähtisi ehkä niistä ö, velkakirjaostoista, sitten lähettäisiin toteuttamaan niin kuin, just, niin kuin, su hyvin hyvin elvyttävää talouspolitiikkaa, tehtäisiin pitkän aikavälin merkittäviä talouspaketteja, että ei pelkästään kriisipaketteja, vaan tällaisia niin kuin, talouskasvua ja mitä nyt on tehty talouskasvua ja kilpailukykyä vauhdittavia paketteja. Ja sitten loppuviimeksi lähettäisiin siihen, että se retoriikka siellä poliittisessa päätöksenteossa muutettaisiin, että me otettaisikin tavoitteeksi joku muu kuin budjettitasapaino, koska sehän on se olennainen. Kyllä. Nyt tässä oikeastaan on nämä mainitsemasi asiat niin koroton painettuna ollaan. Joo määrällinen elvytys tapahtuu tällä hetkellä. Yhdysvalloissa toteutetaan tällä hetkellä näitä ikään kuin kilpailukykypaketteja, suuria investointeja, jotka on tarkoitus tulevaisuudessa luoda sitä talouskasvua ja edellytyksiä. Ainut ero, mikä tähän mt maailmaan ero on sen, että edelleen puhutaan kuitenkin budjettikurista jossain määrin, että siellä tapahtuu näitä veronkorotuksia, millä nämä velkaantumiset tullaan ainakin suurimmalta osin maksamaan tulevaisuudessa. Just näin. Sitten sen niinku budjettikurinkin tota, yhtenä oleellisena taustavaikuttajana on se, että halutaan tasata tuloeroja. Et se ei ole pelkästään se julkisen valan tasapaino, vaan siellä on myös muita niinku, vaikuttavia tekijöitä. Kyllä, se on totta, että korotetaan verotuksia hyvätuloisilta ja lasketaan sitten pienempi tuloisten verotus. Tai tässä tapauksessa täytyy sanoa, että verotuksia korotetaan näiltä superrikkailta. Just näin. Ja annetaan sitten keskiluokalle ja pienempi veronalennuksia. Just näin. Mutta odotan kyllä mielenkiinnolla, että tuleeko jossain vaiheessa oikeasti vyönkiristyksiä USAhan, koska ei, ole ainakaan vielä ollut merkkejä tästä, vaan nimenomaan on lähetty semmoisella pitkäaikaisen talouden tai kilpailukykyisen talouden rakentamisen tielle nimenomaan julkisin varoin. Kyllä. Aika näyttää, miten tässä tulee käymään, mutta jos jotenkin siihen MMT-hän mennään, niin ehkä näin salakavalaasti sitten pikku askelmerkein tai suuria hanaskelmerkkejä tässä nyt on vuoden kahri, pari mittaa otettu. Se on totta. Ja saa nähdä myös, että koska ensimmäiset MMT-kurssit tulee, taloustieteen opiskelijoille, koska mä oon kuullut, että niitä ei ainakaan vielä ollut. Niin ei varmaan ainakaan Suomessa, mutta ehkäpä Yhdysvalloissa niin tällä hetkellä jo järjestää. Uskoisin näin, en Joo. ole varma. Joo, ainakin akateemista tutkimusta aiheesta tosi paljon. Mutta erittäin siis mielenkiintoisia aikoja eletään tässäkin suhteessa. Kyllä, juuri näin. Lopetetaanko tähän? Kyllä. Kiitos ohjelman seuraamisesta ja samalla me toivotetaan kaikille ja Suomelle erityisesti oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Palaamme jälleen. Moikka!